Shoppailua, mutta Tallinnassa. Ekana kohteena oli Viru-kauppakeskuksen kauppamajan Meikkimaailma, missä oli todella moni tuote nyt alennuksessa. Ja sitten täällä on aivan ihana tää yksi tietty brändi, millä on aivan supersöpöjä tuotteita. Ja mulla on niiltä totta kai tää kirsikka unimaski. Nyksiä mä en vaan voinut skipata, joten piti käydä katsoa mitä uutta täällä on. Näköjään tänne oli saapunut tämmönen Simpson-yhteistyö. Muutama tuote oli hyvässä alennuksessa, mutta yleisestikin ottaen täällä kauppamajassa täällä Viru-keskuksessa nämä meikkien hinnat tuntuu olevan korkeampia kuin normaalisti. Mut pakko sanoa, että tää saippuosasto täällä on kyllä todella houkutteleva, niin kuin kattokaa näitä kaikkia värejä. Joo, tässä klipissä mä testaan viimeistä Body Mistia, Good Vibes, ja mä editoin tätä videota tällä hetkellä, mä en muista miltä se tuoksui, mutta mun reaktion perusteella se ei ollut mikään hirveän hyvä. Löysin muotiteippiä, ja tätä voi oikeasti käyttää tosi monella eri kätevällä tapaa, ja tää oli vielä alennuksessa. Sitten mun lemppari Organic Shop. Mä rakastan näiden tuotteita, mutta haluatteko että mä paljastan, missä Tallinnassa on näiden paras ja isoin ja mahtavin valikoima? Kirjoittakaa kommentteihin, jos haluatte tietää. Sillä välin mä haluan katsoa tätä, tai siis haistaa tätä Unisarjan ihokuoria. No niin, ja reaktion perusteella tää oli sitten hyvän tuoksunen. Jos te olette seurannut mua pitkän aikaa, niin te olette voinut huomata, että mä oon tosi monessa mun videossa sanonut, kuinka mä tykkään brändeistä, missä on puhtaat ainesosat. Nurme on ehkä numero 1 niin kuin tällä listalla. Ja kyllä mä tiedän, että nämä palasaippua hinnatkin on korkeita, mutta nämä on sentään turvallisia. Sekä myös luonnon kosmetiikkaa. Mutta mulla lähti tän merkin öljypohjainen meikin ja ripsarin poistoaine. Ennen tätä käytin aika kallista, mun mielestä sen sain omaa öljypohjasta, mutta tää on ollut hyvä korvike siihen. Siirrytään eteenpäin, mennään etsiä kesävaatteita ja katsotaan mitä löytyy nyt New Yorkista. Tosiaan New Yorkerista! Anteeksi, meinaa vähän väsyttää, mutta tosi ihana punainen mekko ja hyvät hinnat. Mä jotenkin ajattelin, että mä voisin löytää ton kirpparilla vitasella, niin en mä sitten ottanut tota. Mutta tosi paljon muitakin tämmösiä söpöjä toppeja. Mä muuten kävin sovittaa tämmöstä farkkusettiä täällä ja tää ei istunut mulla yhtään. Mut joo, paljetit on näköjään nyt muodissa, niin täällä tulee tosi paljon tämmösiä vaatteita vastaan. Sitten mun lemppari bikini-osasto. Ja mä oon halunnut nää tietyt bikinit nyt jo jonkin aikaa, enkä oo vieläkään jostain syystä ostanut. Muutkin oli tämmösiä supersöpö kirsikka-teemasia. Ja sit lisää tämmösiä ihania kukkia. Okei, wow, tässä oli tämmönen söpö yksityiskohta. Tää Studio 71 on ollut nyt myös mun lemppareita ja mä oon ostanut sieltä tommosen salisipapin ja sit tommoset pilateshousut. Mun mielestä tosi kivan näköinen brändi. Ja huomioon taas kaikki Sanrio-fanit. Täällä on ollut tämmösiä, tai on siis tämmösiä Hello Kitty teepaitoja. Ja mä muistin, että mä tulin tänne alun perin sen takia, että mä etsisin näitä toppeja, missä on noi kupit tolleen sisällä. Anteeksi, tää istui tosi oudosti. Mä veikkaan, että tää on koko XS, mut mun ilmeistä päätellen tää on varmaan joku M, mikä istuu niinku XS, mut sit tää on XS, mikä ei istu yhtään niinku XS. En tiedä, en tykännyt. En muista mikä tää mustakaan oli, mutta siis jotenkin niinku tää oli samaa kokoa, mutta sit istui paljon kireemmin ja jotenkin tosi niinku outo. Tuohon tulee tommosia ryttyjä. Mut jälkeenpäin kun mä katon näitä klippejä, niin ei tää edes näyttänyt niin pahalta. Mä en tiedä miksi mä hermoilin tuolla noin kauheasti. Mitään ei lähtenyt täältä mukaan ja mä halusin nyt näyttää vielä muutaman tämmösen söpön paljettitopin, mikä tuli vastaan.